sieltä Wildwilto. Tässä lauantai-illan pelit. Voi! Mikä? Mikä tuo oli? Joo, todellakin. Pikkuinen 50 Jörbelssönin kopaasu. Mitenkä ne pelit hellivät näin laavan takia iltana. Ja näin ikäästi. Tästä videosta ei kyllä nyt vaan kovin pitkää tulee, mun täytyy lähteä asioilla käymään vielä ja sitten... Noniin, nyt hyvä! Ei tämmöstä. Voi. Silloin kun se tähän keskelle rykäsi semmosen... Tommosen. Niin todellakin, lähden tuolla asioilla käymään ja sitten täytyy kerätä vielä laavan taki illan pizza ostamaan. Jumaleisse. Näin on näpsyttimet. Mutta tämmönen pieni laavan taki illan lämmittelyhommeli tähän. Katsotaan, että näkyykö täällä yhtään mitään semmoista herkkujen herkkua. Mutta sanotaanko näin, että ehkäpä tässä nyt olisi jo aihettakin hieman välillä montuttaa. On nimittäin. Vähän semmoista liian hämärää alkaa tää touhun muuten olemaan. Sanotaanko näin, että back to the arki. Normal. Tää on sitä normaalia. Tiputetaan taas pikkusen betsiä, niin mä kerkeen höpistekin teidän kanssanne vähän aikaa. Noin. Joo, kyllä on ollut No, lokamarraskuu. Ihan siis älytöntä ilotulitusta. Ja joulukuukin alkoi ihan okosti. Sieltä Jammin Jarssi rykäs rapiot 1000 X-hitiin ja ui että, siitäkö lähtee? Pikku keltä siihen... Ei, anna hyvää sinne. Oli. Todella tärkeä. Niin. Noni, uusi yritys. Heti putkeen. Ei tää ei mene. Pikkusen nyt alkaa niinku sieltä näyttämään, että jotakin ehkä saattaisi luikahtaa. No, siinä me vielä. Mihinkä minä muuten jäin? Niin, siihen tosiaan. Siihen Jammin Jars-pommiin. Niin ei tämä joulukuukkaan nyt ihan mahdottoman huonosti ole alkanut. Että sanotaanko näin, että sallittakoon tämmöinen, jos tämä Femma Kybänen nyt tänne sujahtaa ja luikahtaa, niin sallittakoon tämä tämmöinen pieni työtapaturma tähän väliin. Ei tässä kuulkaas vielä heitetä kirvestä kaivoon. Katsokaapa, sieltäkö lähtee kaivamaan. Ai että kun olisi pikku keltaista tiputtanut tuohon. No ei lähtenyt kyllä. Joo. On kolissut ja rytissyt kyllä nytten. Sanotaanko, että Wanted Dead or Wild-peli on meikäläiselle ollut niinku aika suotuisa. Aika suotuisa. 7000, oliko se 600x siitä parhaimmasta bonuksesta, mikä maksaa, jos sen haluaa ostaa, niin se maksaa 400x panos. 20 sentillä se maksaa 80 eurolla 400 jne. Niin
siitä luikahti 7600 X. Pikkukeltaista oikealle ylös. Hyvä. Vähän menee kuin ammattiselostajalla, mutta ei tämä kyllä jatku tästä yhtään minnekään. Hyi, kun on pinkkiä. Ja sit sitä huonoimmasta bonarista, junabonarista, niin siitäkin. No. Sitten muuta pas, kuule pas. No. Ei noin. Niin siitäkin on varmaankin. Nyt keskelle hyvä. Ei. Arvatkaa tuleeko Wildville. Arvatkaa tuleeko Wildville. Niin sitä junaa bonaarista, eli se huonoin, niin siitäkin on X-määräisesti varmaana. Voisin veikata, että aika lailla niin kun kärkipäätä se yli 1000, oliko se 1100, 1200 X. Et se peli on kyllä niin kun hellinyt. Gualeppia melko lailla. Wanted, dead or wild. Vai onko se wanted, dead or wild? Kusan mulle kumminkin. Juu. Kyllä. Mutta nyt taisi tulla tämmönen pienen pieni nytkähdys. Nytkähdys mut. Ei kun vaan sitten kohti uusia pettymyksiä. Kohti uusia tuhatnäksiä. Näin se vähän näin. Näin se vähän nöyt mä hommelin. Kyllä sitä nyt on muuten kaikenlaista liikenteessä. Todellakin. Todellakin. On koronaa ja RS-virusta ja perusflunssaa ja influenssaa ja kaikkia, mitä niitä muunnoksia onkaan. Ja kaikenlaista. Pitääkään kasvosuojaa, jos liikutte tuolla ihmismassoissa. Tehdäänpäs tämmönen peliliike, kuulkaapas, odottakaa ihan pieni hetki. Noin. Tarkistetaan, aina pitää pieni tarkistus aina loppuun vielä ottaa. Noin ja näin. Niin minäpä lähden sitten tämän jälkeen todellakin tuonne asioille ja mikä tärkeintä, lauantai-illan pizza, se täytyy saada. Näin. Kohta pitäisi balagen vähän päivittyä. Noin. 25 euroa vielä. Sitten minä lähden. Ei. Pistetäänpä noin pikaspinneroiset tuosta noin. Jo vain. Ja sieltä nyt sitten 900 euroa. Paljon mukavampi on lähteä pizzan ostoon. 900 euroa rikkaampana. Tää
panoksellahan se on noin 9 punttia. Tuplapinkit sieltä. Ty! Juu, saattapa olla, että pitsan mussutuksen ohessa, niin joskus sitä on muutamat semmoset nägäräisetkin naksauttaisi. Maybe, maybe. Sinistä tulee noin hyvi, että kun sieltä ois tullu haari ollut tuossa. Tehdäpä kuulkaas nyt semmonen juttu, että mä taian kerätä käymään veskissä. Niin ottakaa te tuplapinkit sieltä. Ja näin ikkäästi, niin minäpä lähdenkin pyörähtämään WC:ssä ennen kuin sitten lähdetään asioille. Pienen pieni hetkonen. Hei, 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 täälläkö ollaan saatu karkan tuuni pönttöstä ulos? Mitäs sieltä tuli? Siniset ja jotain muutakin. No perkule, perkule. No niin, eipä tarvi ruveta tallettelemaan sitten enää tuossa illan kähmyrässä. Ja heti back to back siihen. Ui, ui, luhari, luhari, luhari. Jees, jees, jees. Back to back melkein, kattokaa. Taasko lähdetään menemään? Nyt oli trolli kyllä. Sitten tarvitaan Wildiviilta. Noniin, Wildi tulee. Ai että, nyt trollas. Pinkit sieltä vielä. Jaha, puhelinkin pinkuttaa. Ei, hyi! Harkako alkaa taas näyttämään mahtiaan meille. Niin taitaa. Joo, no. Nythän tässä ollaan jo 25 euroa niinku voitolla tavallaan. Hommelit jatkuvat näköjään. Pikkunen notkahdus ja sitten taas kohti tota mahtavia bonareita ja kotiutuksia. Mut hei, mun täytyy kumminkin lähteä. Niin tuota
toivottelen kaikille erittäin mukavaa lauantai-illan jatkoa. Ja jos pelailette, äärimmäisen paljon onnea, suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia. Ja tehdäänpäs vielä nää pikaspinnit pois ja noin ja 20 loppukaneetit tähän, vai mitenkin sanotaan? Loppukaneetit. Niin todellakin mahtavia voittoja, upeita kotiutuksia ja tällä viisiin. Niin. Mä lähden asioilla käymään ja sitten lauantai-illan pizzan ostamiseen. Ja sen jälkeen pääsee lauantai-illan viettoon. Sieltä tulee vain noin. Luharihan sieltä olisi tulossa, mutta sitä me emme tule saamaan. Unfortunately, no. Siniset tulee kerran. Ei. Mutta pönttö on kumminkin auki. Pönttö on auki. Wink wink. Jees. Mutta ei, kuulkaas tämä ihmeellisempää. Tätä mä en tuo ääni kyllä olla. Siis ei oo kurkku kipeänä eikä mitään, mutta ääni on vaan vähän niinku paineessa. No, ei anneta sen häiritä. Mutta tässä oli kuulkaas nyt tämä pätkä. Ja näin ikkäästi. Eipähän tarvitse ruveta debottelemaan. Tänne jäikin mukava pienoinen testikassa vielä. Ei sitä tiedä, jos tämä muuttuu vaikka 1000 euroksi vielä. Ei se tarvitse kuin tuplapinkit. Ei muuta tarvitse. Joo, mutta tämmöstä peli meininkiä näin lauantai-iltana ja ei tämän ihmeellisempää. Niin todellakin. Mukava lauantaille jatkoa kaikille ja näin päin poikkein. Päätämme raportin 3 spinnin myötä. Tähän. Karka kuulee! Hän kuulee nämä hommat. Etkale ole lähdössä yhtään minnekään. Kattokaa. On tötterö! Ja nyt ois muuten hyvää settiä. Nyt ois upeaa settiä. Kattokaa vasemmalle. Juu, karka ja hyi, että mikä se tuuppi ois. Karka kuulee. Kattokaa mikä setti. Pääsinkö pizzan ostoon tuplapinkkien saattelemana? Muutos. Tuhoaminen. Pinkit tulee noin, pinkit jää. Siihen itse asiassa jää, kaikki jää. Jep. Mutta elää vielä niitä pois. Hyvä, mutta ei siinä kyllä paikkaa. No, ei ihan 900 € kanssa päästy pizzaa hakemaan. Parempi se on tämäkin kuin ei mitään. Vielä lytkäytti ragaan siihen. Kyllä. Joo. 2 spinneroista vielä. Mutta parempi tämä on kuin ei mitään. Eikö niin? Hei. 1 femman petti. 1. Ja 7,5 tonnia. Naps kukkuu. Melkein.
Nyt minä päätän tämän tähän näin ja toivotan kaikille vielä kerran erittäin mukavaa ja antoisaa taloudellisesti näiden pelien muodossa tai ihan mitä muuta tahansa myöskin.